asti maali, kun taistellaan vain kullasta. Taas me tehtiin maali, kun muut on tehty pullasta. Se on pulla taikinaa, nyt kun hanskassa on mestaruus. Ja tän maalin jälkeen tehdään vielä kuus. Taas me tehtiin maali.
heisetä vedä voiton säpelet jo urkuun tee. TPS, TPS! Ei tullut vastustajaa turhaan tänne Turkuun. S! TPS, TPS! Saa kohta nähdä kuinka oma verkko heiluu. Nää Obon omat ovat porukkatta reiluu. Vaik joskus kesken matsin hierojatkin huutaa. Maali, maali, maali se on, maali se on. Hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle. Oh, oh, pois viulu! Maali, maali, maali se on, maali se on. Hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle. Oh, oh, soi viulu! Mä muistan vielä kai ne kaatoniekun jälletteen. TPS, TPS! Ja takapuoli osu suoraan kiekon päälle. S! TPS, TPS! Jo silloin siitä pitkä voittoputki alkoi. Vaik joskus katkes vähän käsiä ja jalkoi. Mun vanhan komettini lapas vielä lukkee. Maali, maali! Maali se on, hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle. Oh, oh, voi viulu! Maali, maali, maali se on, maali se on. Hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle. Oh, oh, voi viulu! On meille peli tämä elämä ja henki. TPS, TPS! Ei siinä kukaan ole isäntä, ei renki. S! TPS, TPS! Kun johtomaali syntyy päältä putokitsi, ne huuta ovat yhtä yleisö ja tepsi. Ja pojat tahtoo sitä makiata lisää. Maali, maali! Maali se on makiata, hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle. Oh, oh, voi viulu! Maali, maali, maali se on makiata, hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle.
Mitä? Ei pudota se nyt, tuomari. Ei, elää. Tuomari, hei! Tuomari, hei! Tuomari! Perkele! Mitä vittua? Tyypit saa vittu kulettaa pallo maassa, niin joo. Tuomari ihan hyvä. Ei vielä perkele millä. Onks mä vieläkin? Mä en nyt en voi vittuaan siellä mitään, olen robotti bruttu. Kuulostaa siltä, että sulla niinku ei oo mikki kiinni semmonen ääni. Ihan vitu bruttunen kyllä kieltämättä. Bruttunen robotti. Robotti vitu bruttu. Se on siellä. Ei ole. On. Joo. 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 Vittu, kun sinä olisit ollut tekemässä maalin tuossa, niin... Olis päässyt bloopersiin, vittu. Vittu, mitä en mäkään. Hellän hymynnään. Minä otan piikki. Mitä turhaa? Oh! Joo, struuli vittu, mitä helvettiä? Joo, joo. Vähän ongelma. Okei, täältä tulee. Minkälaisia haluat? Tuossa suunnittelema tuossa. Kerkeekö tuossa sanno? Onko? No on vittu. Joo. Mitä vittu? Joo! Joo joo! Täältähän sitä tullaan, vaan että tän y-tä ja tosta ja tosta. Mitä? Ai ai ai. Joo. Jaa. Tee. Easy. Tuo me ollaan kyllä taitureet. Mitä? Mega vittu kyllä! Tyroksi tekee sen! Ei saatana! Kyllä! Mitkä kikaat! Mennekö maalli, mennekö tipu? Tässä kun en mennä. Tipu, perkele, yes. Mitä pukas tuo meikä haamu? Niin, kävi tossa keskiympyrässä. Kurkkaamassa. Pääs videolle. Maalikameran pakko päästä. Elä! Samaa se kukaan tekee. No joo! Autot vain räjähtelee. Joo, oli itekin tilaa. Hyvä rypeä. Meneekö se? Sisään kun pikkattain sitä osunut ois pallo. Mitä tapahtuu? Mitä vittua? Meikä tuli kohtaa, että meneekö se ja pallo oli takana vittu aloitusympyrässä. Mennään jälleen.
Oi saatana. En tolleen tänne maalle. Omk. Music is the vibe. So no, open homo, up äijä. Your eyes. Joo, homo on tuo äijä. Spavunna sinne Anna. Oh, jas. Mitä? Mikä se kirjoitti? Etsnobs! Se kirjoitti Etsnobs. Ei oo totta. Kirjoitahan Etsnobs sinne vahingas. Mikä? Tum. Ja tää on helppo maali meille. Tästä se lähtee. Piu! Jouuu! Mitä? Helppo maali meille. Tästä se lähtee. Vittu joo. Ihan vitu helppo. Ihan vitu helppo. No näin. Lajin helppous viettää. Ei saa. Koo! Kuin varoin. Kälein. Yes. Risto ei kyllä viihdy täällä jatkoajalla pitkään. Äsken 5 sekuntia, nyt 10.